Hyvää kansainvälistä kukkien istutuspäivää teille jokaiselle. Joo. Tässä on palaamassa töistä kotiin ja olikin semmonen hulina päivä, että Oiskohan mennyt 100 ruukkua ainaskin niiden kukkien istutusta. Niin, no eihän meillä voida vielä kukkia istuttaa, mutta hyvä alku. Siemeni jo pistettiin multiin ja tiedättekö, moni lapsi sanoo, että en ole muuten ikänä päivänä tämmöistä tehnyt, vaikka ollaan täällä maaseudulla. No, siitäpä tulikin mieleeni nyt näin, että mitä jos pistäisitte jokainen mieleen, että samalla lailla kun niitä kukkia laitettiin kasvamaan siemenestä, niin nyt pistetään semmoinen idea kasvuun, että tänä keväänä uskallatte mennä sinne äänestyskoppi. Ja jos kerran elämässä uskallat mennä sinne ja äänestää, niin saatat muuten äänestää uudestaankin. Sovitaanko tällä lailla? Siitä se lähtee. Moikka!